tuli joo. Missä sitten on kaikki paikat on täynnä joo. Kaikki ne paikat. Tuleeko siitä mitään? No terve! Jaija tulee auttamaan, täällä tarvitaan apua. Jaija! Ei hätää, ei hätää. Tästä ei tuu mitään. Eikö? Se piti tulla, mutta se unohtui johonkin. Oot sä nyt myöhässä kyllä. Nuoret ihmiset nukkuvit. Ihan täällä tapahtuma ihan Ei keeti myydä enää mitään, kun ootte niin myöhässä. Joo, mä nyt ensin pystyn suoraan. Joo, ei saa pitää jo hyvä. Tämä ei nyt kestää se tuli. Tämä. Ei tää kestä. Se varmaan lämpenee toi. Toivotaan poliisi tuulee. Ei mä usko tänään. Ei se niin. Joo, poi, ei se mitään. Se menee yli. Se on ok, se on ok. Terve! Hyvä jatko. What's your name sitten? Brian. Brian, David. David ja se Tempeli นะคะ ยังค่ะยังตอนหลังเนาะ Onko se palvelu valmis? พี่เพนสวัสดีค่ะ Joo, kun teเช้าเลยนะผม เอ้ยสองคนนี่มันหยังเนี่ย Sua kuvataan siinä. สองคนนี่มันหยังเนี่ย Sua kuvataan, varo. อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวลง YouTube นะคะ เอาสวยๆเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปตัดต่อเอา เขาบอกนี่ประเทศฟินแลนด์ Onko jäi? เอ๋คนเก่งของยายไปเดินไปเราไปเดินไปไปเดินไปเรียกยายไปแล้วก็เรียกIsi, anna rahaa. Missä tarvit rahaa? No mä haluan ruokaa. Ai, ja munko pitäis kustantaa sulle ruokaa? Pidä tota. Älä juo. Älä juo. Älä... Se on mun. Hei, come on. Ota. Hei. Mullakin vielä työpaikalta saattu saada. Täällä mitään tulee helposti. Joo, ei tässä ole koskaan. Joo, se tulee. Vaikka onkin tuossa aste, mutta se...ไม่ได้เอาไปไว้ที่รถก็ได้อันไหนก็ได้เอาเดินไปด้วยกันโอเคคนเริ่มมาได้ยังป่ะเหนื่อยเลยไปกันสองคนแย่ Nyt se pöttö 2 kiinni.
Kirjoitettu. Itse aiheuttavat sen muutos sulla. Hyvä. Se on se podi, niin kuin se näyttää. Onko vielä? Aika vähän on. Niin. Mä ihmettelin. Mä oon semmonen, mä oon säästelijä ihminen. Pelkään, että loppuu kesken, niin pakko säästää. No kun sä tiedät, niin mä oon täällä, ei se lopu. Se ei kestä sitä ruokaa. Ota se vielä. No voi mä nyt uhrautua. Se on ihan välttämättä haluat tarjota. Kyllä mä suostun mä nyt. Asun siellä on. Ajattelin jos talvassa, jos tommoset saa. Kaikki mennä. Jääpä Karille soittaa, että kävelee tänne. Hyvä. Missä ne lapset on nyt? Älä näitä nyt. Sulla on oma rivi. Onko Sandra jostain tuolla? Ylänä tietää. Älä lasketa. Hei, se voi pudota tuonne. Hei, pois. Ylänäkin tuli mukaan. Näin aikaisia aamuja. Se aina havittaa. Ota sä nähnyt sen päältä. Sillä oli semmoinen valtavan iso muunkin värinen viitta. Tai semmoinen kangas. Voitko auttaa? Sitten me alettiin piikata sitä. Mulla meni kyllä aivot solmuun. Oliko se päällä silloin? Ei, kun se viikattiin tälleen, niin kuin mä olin toisessa päässä ja toisessa. Siis se oli niin hankala, että mä en meinannut osata sitä. Joo. Panikohan sen niin kuin päälle? No ei se, mä yritin katsoa, että paneeko se päälle, mutta ei se laittanut. Et siis ihan uskomaton viikkaus. Voi olla, että myöhemmin laittaa sen, mutta... Kato, kun sitä pudotettiin alas ja otettiin täältä ja pantiin, aina meni pienemmäksi ja pienemmäksi. Taas pudotettiin alas, pantiin näin ja kyllä sä tiedät, kun... No en mä kyllä. No et oo, mutta oota sä jotain viikannut näitä, niin, niissäkinhän on naiset. Ei tää kuuluu pudottaa tosta ja sit kääntää tälle puolelle. Mutta tää oli niinku se meni aina pienemmäksi ja pienemmäksi. Loppujen se oli vain näin korkea. Vaikka se oli niinku aluksi ihan maahan asti täältä. Oli vaikea. Sinä myyt. Sanoin sille englanniksi, että olisi varmaan yksi. Riittävästi. Joo, ei tätä ole yksi. Hokmai. Hokmai 10 เอา20เนาะ Kestääkö se muovi? Siellä on kahvia. Siellä sisällä on kahvia. Siitä vaan. Se on keksejä.
Voit sä tosta ottaa mukaan, mutta siellä ei ketään. Mikä auto? Onko niin on? Voi olla, että tulee, että saa kyllä. ไม่รู้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงข้าวเหนียวถุงละ2 Ei, kyllä se kamerat ja kalavat siinä, että niitä tulee vaan. Ei kyllä. Se on käsittääkseni joku laulu. Niin se voi olla se jossain laulun Joskus sana. 60-luvulla tehty tai 70-luvulla. Joo. Kiva, että tuli tämmönen keli, ettei sada. Joo, se muuttui onneksi. 23 Se oli semmoinen kapea kiila, joka meni Joo. koko Suomen Se yli. tuli sen etelästä saatana suoraan ja koko ajan tökkäsi just sinne Espoo-Helsingin suunnalle. Ja Joo. Siellähän sataa todennäköisesti edelleen. aamulla tuli vähän. Joo. Mä illalla olisin ruveta lastaamaan sitä kuormaa. Onneksi ei tuonut auto sinne, vaan alkoi tulla niin Helsingistä. Joo. Sehän on suorempi kuin ajaa Kehä kakkosen kautta. Niin, no se tuli se. Mutta kun siellä on sitä ruuhkaa ja siellä on niitä nopeusrajoituksia, ei se mitään. Meillä on kavereita, jotka on aina viisaampia kuin muut. Riippuu kellonaista. Niinhän se niin. จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปเข้าไปถวายเพลไป Hyvää ไปถวาย päivää, แล้ว rouva ไป Aho. ว่ะยาย เออคุณน่ะน้องคนสวย สวยไหม สารแฟนเด้ ปูนเอาเราไปเก็บปูน เออเอาไปถวายเอาไปถวาย มันจะเอาไปถวายก็มีเฮ็ดพัดกับ ใช่ละมามา โอ้ยลืม บ่เอามาจำ โอ้ยลืมเอามาหรอกพี่เพื่อน บ่เอามากก็ถ้าบ่กินแล้วก็ต้องกิน แบ่งไปอย่างก่อนลืมเอามา ย่อไล่ตะกินเด้อ จะหนูไปอันนี้ก็เต้เบิ้งพ่อใหญ่นั่นสิเขาไปทำบุญต่อยังบ่ทันได้ไปถวายเพิ่นก่อน ไปถวายกับเขาเพิ่นกำลังเตรียมกับเขา จ้ะเดี๋ยวหนูมาหาเด้อยาย จ้า สวัสดีค่ะ En mä tönäsin tätä vahingosta, tää meni vähän huonoa asentoa, että eikä se haittaa. Kansa. Pitäähän senkin syödä jotain. Kypsynyt. No sehän se pistoja. Häneltä se haluaa. Mä just söin mahan täyteen. Kuva. Kuva. Älä varo. Täällä alkaa olla hyvä tunnelma nyt. Kova meno päällä. Sää paranee, voit ihmiset lähteä liikkeelle. Joo. Siellä on kohta parkkipaikka ihan täynnä. Ihmisiä tulee. tulee koko ajan. Mutta se on väärin tuolla nyt. On ilmasta ruokaa. Ilman ruokaa, mutta se ottaa tämän Se syö kotona. Syö mahat täyteen. Saimaläisiä syö koko ajan. Aivan totta, joo. Sieltä ilmainen sitten ostaa täältä kotiin. Mutta ne ostaisivat paljon enemmän sitten, jos ei olisi ruokaa siellä. Voi olla, joo. Koska se on eri ruoka. Hei, mun pitää lähteä, mä tuun takaisin. Kiitos.
จ้าต้องติดต่อผู้จัดไป ถ้าสมมติว่าเขาเป็นนั่นแบบเสียผ่านที่มาขายได้ มาได้นั่นเนาะเสื้อผ้าแล้วก็ แต่ว่ามันต้องมีเขาต้องมาติดต่อก่อน จ้าติดต่อพี่นิดหรือพี่สายพินก็ได้พี่สายพินคนจะพูดจ้าคอยเสียงเจ้าคุ้นๆอยู่เจ้า YouTube บอก ก็ เสียงเจ้าคุ้นเสียงเจ้าคุ้นคอยเคยได้ยินเจ้าเสียง แสดงว่าเอียบเพื่อนกันอยู่ใน คอยได้ยินเสียงเจ้าก็คุ้นเสียงอยู่เอาพักบ่เอามีพีกเด้อบ่จ้ะพอมาเพราะว่ามันขายงานหน่อยๆเพราะเอานี่ลูกน้องผู้เดียวผู้นี้ก็บ่เคยจ่ายเงินนักเสียดอกบ่เคยได้รับค่าแรงหยังจักเสียหอมปอดนึงก็พอแล้วอันทำสนุกองค์กรสู้ละเอวเลยเตือนตะเกียบมาสนุกมุ่งนอนยุค10เตือนตะเกียบเอวมูตามาเลยเอาเอก็มูตาเอIhan yksin vaan. Ihan yksin jaksa tehdä. ไม่เอา3 ไม้หรอแม่ขาย3 ไม้ 5 3 ไม้ 3 ไม้ 5เอาไปเลยใช่กอกก็3 ไม้ 5 เอาแล้วนะเรา3 ไม้เลยนะ แล้วแต่แบบนี้ก็ได้เอาชิมก่อนก็ได้ถ้าเอาไม้หนึ่งก็2เอา3 ไม้ ไม่ชิมอ๋อไปเลยเอาของไว้ก่อน ที่เพนโนแนมหาพี่อยู่ จ้าแนมหายมาจังไดบ่เห็นบ่พี่อยู่โดดเดียวเลยเพราะพี่มาสายกูมูเขาโดดเดียวตัวเพราะว่าผู้ใดมาก่อนเพิ่นก็อยู่ทางหน้าเบิดพี่มาที่หลังหมู่เพิ่นก็ให้อยู่นี่เพราะว่ามันหันไม่เก๊กกะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้จอดหม้องนั้น อยากได้บุกเดียว เปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวเปรี้ยวพี่ขาย3 ไม้หาไม้ละ2 3 ไม้ บ่ จ้ะเปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวหอนๆเลยจ้ะเนี่ยหอนๆเอาตรงนี้เลย จำไม่ลมแดงๆให้มัน จ้ะ เป็นไง เบิ่งป้ายพี่ก็ได้ เฮ้ยอันนี้เพชรเดือดลูกกบมา เบิ่งป้ายพี่ก็ได้เบิ่งหมวกก็ได้เบิ่งหมวกก็ได้จ้ะเบิ่งป้ายก็ได้ ใส่หูหมูนู่นน่ะ หมูอยู่นี่ เออ เอาอันนี้บ่เอา6 โลเลยอยู่บ่เดี๋ยวเอา6 โล มันอยู่นี่มันใส่นะนี่ผู้ใดจ้องบ่ใส่หนูอยากได้อยู่ใส่ ใส่โตใส่โตเพราะว่าพี่บ่ค่อยได้เอามา เล่นบ่ เอามาจะให้โต ใส่ลูกเบิ่งมันขายเป็นไหนอันนี้น่ะ3 โล อ๋อ3 โลเหรอ 3 โลกับ3 แพ็คอันนี้ อ๋อแพ็คละ3 โลเลยเหรอ แพ็คละ3 โลให้เป็นแพ็คละ3 โล อ๋อ เนี่ย3 โลนี่ก็3 โล เอานี่แหละ3 โลนี่แหละที่ เอา3 โล Nää, kato, kaikki sika Tälät menee niin, tälät noin. Japanille kiinni, no. ขายบ่ทันตัว Niin, แล้ว ne syö kaikki. ตลาดอยู่นี่ Kaikki ตลาดน้อย ennen vanhaa kato jäi päät tänne ja ne ottaa kaikki. Sinne menee kaikki. Joo, joo. ตอนที่เป็นฝรั่งเขาคุณเด่นเนาะ Mä sanoisin, että se on niinku he kärsii siitä, että kaikki tuolla, ถึงว่า just joo, mitä niinku porsaasta tulee, korvat, kaikki nuo tällaiset mitä ihmiset, joo, nää taimalaiset naisilaiset syö kaikki kamara, tosi vähissä. Joo, joo. On vähän semmoista. พี่ขายมักเป็ด7-8 ปีแล้วไป Pieni semmoinen
raksatus käy hampaan alla, mutta sen pehmä pystyy syömään. Muuten se on kova. Mä en ikinä. Olen mä tuolla niinku appiukon luona niin peltorottaa maistanut. Ai jaa. Se oli erikoinen. Mikä tuossa on? Se elää siellä riisipellossa. Ja se niinku... Kun kysyttiin, että miltä se maistuu, niin... Kanakebab. Juu. Mulla tuli ihan kanakebabbi tuli mieleen. Sellainen niinku, tietsä niinku... Niin kuin ne En mä kiitos tarvi. niin kuin ne sammakot, sama juttu. Niin on ihan niinku kanat. No joo. Mut ihan niinku kanakebabbi. Hänen isä teki. Ja mä olin silleen ensin, että mihin mä oksennan ja mikä mulla tulee, että onks mun lääkitykset kunnossa, että voida kieltää. Joo. Siis ethän sä voit kieltää ihmisiä. Ei semmoista ole kyllä kuullut, että olisi niin. kukaan niinku valittanut siitä ruoasta. ทำไม่ได้อีกเอาเปิดหมวกพี่เพชรเปิดหมวกเลยสวยขึ้นสวยด้วยกันเยอะเราอีกได้ แกทำอยู่แล้ว 7 ปีที่แล้วนะมั้งปีที่แล้วเราก็อยู่ไอ้โฟ Ja nyt mä kokeilin, mulla on itse asiassa tiedät, että se silikonirillimatto. Sellaisia, niin mä tein torstai vai perjantai, niin Niin, mutta kun tuossa niin tähän päälle laitat sellaisen maton. Se on niinku, tuossa näyttää varmaan vähän. Ja tossa mulla on se matto, mä paistan pekonia. Tää on sen kovan alustapää. Ihan pekonia mä laitan. Sitten jos sä haluat, tein tolla ja se mä löin tohon vähän sampulät ja... Mä semmoista ennen nähnyt, joka kuullut. Joo. Se on hyvä vinkki, että nyt tässä tulee... Ei, toi on oikeesti se niinku... Se pitää syöttää sinne vaan grillausmatto tai joku teksti. Grillimatto, suomeksi vaan. Sehän kato, kun se on niin hyvä toi Temu, kun sä pystyt suomeksi kirjoittamaan. Niin, ja tos mä tein, eikä tos mulla ei ole mattoa itse. Mutta tää on se sama asia tavallaan. Niin. Sulla on tämä ja sulla on se matto siinä päällä. Joo. Kiitos vinkistä. Ei mitään, se tuli vaan mieleen. Se, niinku, se tavallaan se on sullekin tässä, kun porukka kattoo ja sitten tietysti silleen, että pitää on muuta paskaa. Tiedätkö niin? Sitä niinku yötä päivää. Sitten tulee tähän 16 tuntista. Ei sit mä ihmetellään, kun ne ei oo bissejä siitä ihan sen takia, kun ei muuten jaksa. Niinku. Tiedän. Niin. Pitää vissi ruveta uudistamaan niitä rikin. Tavaraa edessä yli kyllä. Piiletyönä.อันนี้ก็หนึ่งกับมีคือกันเพราะว่าเขาบริขึ้นโซ่เนี่ยเขาบริขึ้นโซ่เพราะว่ามันอยู่ในพอป้ายนี่ก็เห็นอยู่ในป้ายเดี๋ยวมันบริอยู่ในแพ็คไอ้มันก็ว่างอยู่กันเพราะว่าจะใส่นี่นะกับอะไรเห็นละอันนั้นก็เห็นละอันนี้ปลาทูเค็มเรียกปลาทูนึ่ง Työ niin louhaa. Ei mikäs kun ei huono keli ole. Sitten on kanssa jotain vettä ja sitten se on kurjaa. No onkin, tuossa oli mikä Pukinmäessä oli. Ensimmäinen kerta oli, tai tänä vuonna oli 6. toukokuuta ensimmäinen Pukinmäen VPK-talossa. Ei helvet, mulla oli kuukauden päivät jo kesärenkat alla, kun se tuli se 5.6. päivä. Lumi, 10 senttiä. Ei hitto, mä päässyt mihinkään. Mä en päässyt edes peräkärryllä oven taakse. Miten mä kannan ne 100 metriä sinne parkkipäivään. Mä ajoin siinä silloin, kun tuli se lumiryyrä. Se oli se 6. Mä ajoin silloin, lähdin Kellokoskelta Petikosta. Joo. Siinä kun on ne molemminpuolin. Ja siitä sen jälkeen, ihan kuin seinä ennen Juvamalmia. Se on sinne. Ja siellä oikeesti tämän verran oli lunta auton perässä. Ja pyysin sit aura-auton, ihan kaivikoneet, auraa, että mä saan ton auton pois tuolta. Joo. Kun mä aloin kattelemaan kelikameroita, katoin, että Turun tie on märkä, Kehä Kolmonen on märkä, ja tuli voi lähteä kotiin. Mä olin jo soittanut tälle. Tää oli mun Mersulla tuossa Fatselilassa töissä. Siinä Hakkilassa. Ja siinä Vaaralla. Että tuut mun Mersulla hakee meidät töistä. Ja sit huomenna, jollakin oli kesärenkaat. Ja mulla oli Mersus kitka. Onneksi oli vielä, niin hän pääsi sillä töihin. Joo. Ei se liikkeelle. Niin
Mä päräytin sitten mä soitin, että ei tarvitse tulla hakemaan. Kun hän olisi joutunut Fatserasta tulla hakemaan meidät. Sitten seuraavana aamuna me oltaisiin joutu viedä hänet töihin, jos on lunta vielä. Mutta mä niin kuin esimerkiksi Järvenpäässäkin, siellä on aika paljon aasialaisia. Keravalla siinä alueella. Sielläkin kun on siinä Kellokoskella meillä on sellainen tapahtuma, niin se on ihme, että siellä ei ole ketään tällaista järjestä tällaisia joku Kellokoskipäivä. Mutta siellä tehdään joka jäätelöjuttuja ja valkoisjuttuja. Ei, se on jäätelö, joku rillimakkara, halpa rillimakkara, tiedätkö justiin silleen, että europaketti, niin se myydään 2 euroa. Niin siitäkin mä sanonut, että urheiluseurat ja tällaiset tapahtumat, jos mä tulisin tähän myymään rillimakkaraa, mä hakisin vodkin sinne. Aina mä sanon, Todd, niin Todd, niin. Se on muu totti mulle. Muu Todd. Niin mä itse tikkaan tollasia justiin tässä niinku näpsyjä. Joo. Et sä otat ja tikulla siinä vähän kävelet, napustelet ja otat jonkun juoman vähän ajan päästä ja silleen niinku mennä. Toi on hyvä justiin toi, miten nää sanoo, niin kun mä menin Seveniin, niin mä sanoin, että Samsung tai Hong Kong, niin pyörii, mikä? Hong Kong, Samsung, sitä, sit tulee saman tien tulee, kun sä osaat sen niinku Hong Kong. Musikaalisuus siinä. Joo. Ilmanen oli nyt. 50 osti porsaankorviin ja sai kaljan, ilmanen kalja. Taimaalainen on tällainen justiin. Helppo tarjota se mun kalja. Niin. Ei se mitään. Hänellekin se oli ilmanen. Ei se mitään, minä maksan hänelle. Mä maksan takaisin. Mitä sä oot maksanut? Mä maksan olut. Milloin? Tänään 7.5 menee tilille. Huomenna. Niinku nahkasohvan päälle. Niin 25 €. Siinä on erikseen rahille. Istuun osaa, selkäosaa. Pitäisikö Sima ottaa pipikameran sellainen, mikä saa olla tuolla Aasiassa? Niin, mutta syökaulaa pitää ostaa. Mistä te sit ostatte? ขอเดินดูก่อนเอาไหม เดินค่ะเดินไปเลยจ้ะเดินไปก่อนเด้อเด้อว่ามาได้เหรอคะที่รักที่รักสั่งเมาไงที่รักสั่งเมาโอ้สั่งเมาพึ่งมาโอ้ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยดูดิปลาทูอันนี้ตัวละ10อันนี้ปลาทูอัน2ตัว25เดี๋ยวหนูไปเอาขนมตัวเข้มนี่ใช่ปลาทูเข้มหนูไปเอาขนมก่อนนะหนูสั่งขนมเขาไว้ไหนจะไปพร้อมกันเก้าค่ะอันนี้ปลาทูเข้มเหรอได้หรอเนาะเก้าค่ะอะไรอันนี้เก้าค่ะหมู20 บาท3 กิโล3 โลหูหมูจำได้ไหมเป็นหูหมูจำได้อันนี้ปลาทูเค็มมันจะไม่เหม็นจะเอาทอดมันเหม็นต่อแต่แค่แม่ไปอยู่จะก่อนนี่ก็หมาเดี๋ยวอันนี้มีเยอะไหมมีอันเดียวนี่ไม่ถ้าไปจะไม่ต้องสั่งมี5 โลนี่แค่ดิ5 โลแค่นี้นี่แค่นี้เป็นแค่นี้แหละขอนี่แค่นี้เราอันนี้เราจะมาเอาถ้างั้นเดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวที่ไหนเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดินหาญาติด้วยได้3.5อันนี้3.5นิ้วละ4กระโดดอีโซโตอันนี้ปลาทูธรรมดาอันนี้ก็มีอยู่แค่นี้สินี่ปลาทูนี่เดี๋ยวโตเดี๋ยวมาเอาฉากไม่หลุดฉากกลัวฝนจะตกหรือผักไหลดีน้ำเดี๋ยวเอาปลาทูเอาเก็บไว้ให้เดี๋ยวมา
ทางออกพอดีแหละจะกินหูหมูอยู่ของไม่ใส่รถก่อนให้มันเต็มจะไปกลับเอาใหม่จะว่าไม่ได้กินใส่กระบะไว้ตักใส่เป็นไหนแสบบ่เอาผมเลยเนาะใส่มันก็ผมเลยโอ้อันนั้นอย่างไหนกระทู้หมูไม่ใช่นั่นแหละจ้ะหัวหมูหมดแล้วหูหมูพี่เพชรแซ่บเป็นมิตรหมูก็มีอันมันอย่างมันเนี่ยแมนเล็กขายแล้วเขาก็ไม่ได้ปล่อยเลยนะจ้า350ลูกไก่มาละ2ค่ะแต่อันนี้350กลับบ้านกินเหล้าดีกว่าไม่ใช่ทางของเราอ่ะอันเดินไม่ละ2ใส่ถุงหน่อยได้บ่ใส่ถุงหน่อยได้บ่รู้เอาหยังเอาหมูปิ้งบ่ข้าวเหนียวกับมีข้าวเหนียวก็เผ็ดดอกสุกี้หมูปิ้งจ้าใส่ตัวอีสานเอา10 บาทมันโทรหาเราสิมันโทรหาเราสิใช่หรอคุณเจ้าเอาตัวไหนเอาตัวไหนใช่หรอเอาตัวไหนไม่
จะไปไหนน่ะทำท่าจะบินไปไหนน่ะ หนาวไปโต๊ะกับชั่วคราว